Niin, morjentesta, arvoisat katselijat, tyypit ja ne. Viime videollahan esittelin teille reippaa 10 vuotta vanhan bändin, tämä The Cock Is Dead. Ja siinä samalla nyt muistin, että biisiarvosteluvideota ei itse asiassa olla tehty, tai siis biisiarvosteluvideota en ole tehnyt vähän aikaan. Joten otetaan tältä bändiltä niin semmonen biisi arvosteltavaksi kuin The Girl and the Clockwork Dragon. Sinä nyt siinä hiljaa. You can tell me nothing. Ai en voi kertoa sulle mitään vai? No! Can nobody tell me nothing? No niin, suu suppuun. Can nobody tell me nothing? Nyt te perana se turpatukko ennen kuin mulla palaa oikeesti käämi. You can tell me nothing. Niin, elikkä tällä The Cock Is Dead -bändillä on niin tarinallisia biisejä. Itse asiassa ihme, että niin, kun mä viime videolla katsoin heistä niinku tietoja, niin siinä ei mainittu ollenkaan, että mistä maasta, minkä maalainen bändi tämä niinku on. Siitä ei ollut mitään mainintaa, aika ihmeellistä. Vuosiluku, millä on perustettu, niin siitä mainittiin, ja ne kaikki mä viime videolla kyllä sanoinkin. Mutta se, että mistä maasta bändi on kotoisin, niin siitä ei ollut mitään mainintaa. Lisää erikoisuutta tähän bändiin. No, en tiedä. Hetkinen muuten. Wait a moment. Aivan. Nyt sekin tieto löytyy. En ollut hoksannut katsoa ihan joka paikasta. Facebookin kautta bändin niin kotisivuille ja Facebookissakin mainittiin. Eli tämä bändi on kotoisin Yhdysvalloista ja vielä tarkemmin Floridasta. Nyt selvisi sekin. Joo, ja näillä on omat kotisivutkin. Mä itse asiassa laitan linkin tämän videon alle. Niin löytyy sieltä. Ja samalla myöskin linkin tästä biisistä, jota mä nyt niin kuin tässä arvostelen. Varsinainen jatko-osa edelliselle videolle. No, mutta no, tuli vähän täydennettyä puuttuva tieto vielä. Minä ja mun jälkiviisaus. Elikkä The Girl and the Clockwork Dragon. Tämä biisi on samantyylinen kuin leirinuotiolla kerrottavat tarinat. Biisi kertoo siis mekaanisesta lohikäärmeestä, joka kiusaa kuningaskuntaa, ja ritarit koittavat olla sankareita ja kukistaa lohikäärmeen jokainen joka kerta epäonnistuen. Ja kuningas on niinku hädissään, ja sitten niin, no, kuningaskunnan pelastaja löytyykin yllättävältä suunnalta. Tää hitto menisi oikeastaan niinku elokuvasta tyyliin. Tämä on niinku leirinuotiolla kerrottava tarina ja se biisimuodossa. Tämmöset biisit ei niin kauheena ole omaan makuuni olevia, mutta tämä biisi oli kyllä niinku sillai yllättävän hyvä, ja tämä on myöskin tosi rauhallinen biisi myöskin, ottaen huomioon tämän bändin tyylilaji. No, tässä on kuitenkin niin, se minkälainen tämä biisi on, minkälainen biisi tästä on tehty, niin siinä mielessä tämä istuu kyllä todella hyvin sovitettu. Mielestäni mallikkaasti jopa, ja tässä oikeastaan kaikki toimii. Kaikki toimii. Ainoastaan se, että niin, tämä ei sillain
on varsinaisesti mun makuun, niin siinä mielessä tälle tulee niinku 3 tähteä. Mutta muuten tämä on ihan täydellinen biisi itse asiassa ja oivallisesti tehtykin. Tässä mä voin olla väärässä ja jokaisella on tähän oma näkemyksensä ja näin, mutta niin omasta mielestäni ihan tämmöisiä biisejä ei ihan joka kerta sillain tuu vastaan, että on niin kuin näin tarinallisesti tehty. Tulee toki tarinallisia biisejä vastaan, mutta niin, että näin tarinallisesti niin ei niin usein. Että mä suosittelen kyllä tätä biisiä lämpimästi. Ja suosittelen myöskin tutustumaan tähän kyseiseen bändiin vähän paremmin. Ja kuten viime videolla sanoinkin. No, otetaan tämä nyt niin se edellisvideo niin kuin täydennysvideoksi. Ensin niin bändin esittelyvideo ja sitten perään niin biisin arvosteluvideo. Mikäs sen parempaa? Joo. Mutta niin, tykkäystä tästä videosta ja tykätkää myöskin aikaisemmasta videosta. Ja kertokaa eteenpäin, tilatkaa kanavamme, kommentoikaa omaa näkemystänne, omaa mielipidettänne ynnä muuta. Ihan se, tiedätte kyllä. Ja palataan seuraavassa videossa taas juttuun. Siihen asti, morjettesta, tyypit!